Tämä tehtävä esiintyy meillä viikoittain ja siksi ohjelma on jo valmis. Ohjelma eli laskuohjeet sisältyy tähän nauhaan. Sen kone saa reikänauhan lukijan välityksellä. Mittaustulokset on ensin kirjoituskoneen avulla kirjoitettava reikäkoodina reikänauhalle. Tästä kone lukee ne ja käsittelee edelleen. Jotta laskutyö alkaisi, annamme ohjauspöydästä aloituskäskyn. Ohjelma ja tiedot ovat nyt jo siirtyneet koneen muistiin, jonka näemme tässä. Käsittely on täydessä vauhdissa. Tämän koneen elektroniset laitteet pystyvät suorittamaan uskomattomalla nopeudella laskutoimituksia, jopa 1000 operaatiota sekunnissa. Tulokset kone antaa käyttäjälleen reitetyn paperinauhan muodossa. Ne saamme nauhan lävistäjästä, jonka näemme tässä. Voiko tätä konetta käyttää myöskin tuollaisiin TV-katsojan kannalta helpompiin laskutoimituksiin? Kyllähän sitä voi. Ajoa juuri tässä koneeseen erään ohjelman, jonka avulla pystymme määräämään, mikä viikonpäivä oli esimerkiksi silloin, kun Suomen televisio lähetti ensimmäisen lähetyksensä. Jaha. No ja meillähän oli tässä puhetta toisestakin päivämäärästä siitä, milloin lähetettiin ensimmäinen uteliaan kameralähetys. Jos me saamme nyt nähdä, mitkä viikonpäivät ne olivat. Kyllähän se sopii. Tässä on nyt siis päivämäärä 13.3.1957, se on siis tämän ensimmäisen lähetyksen päivämäärä. Ja sitten on toinen päivämäärä, siis 10.9.1960. Näin pitkälle siis oli päästy, ja nyt tämä nauha on siirtynyt tähän nauhanlukijakoneeseen, josta se alkaa raksutella hiljaksiin eteenpäin. Siirtyäkseen sitten sen jälkeen tähän vieressä olevaan printtiin, josta se tulee selväkielisenä tekstinä ulos. Ja sieltä toteamme, että siis Suomen television ensimmäinen koelähetys oli aikoinaan 13.3.1957, eli keskiviikkopäivänä, ja uteliaan kameran ensimmäinen lähetys 10.9.1960 oli viikonpäivältä lauantai.